Moodlessa voi olla toimintoja, aktiviteetteja, mitä voit arvioida. Ja se tehdään tällä tavalla. Aloitamme ensin tehtävä aktiviteetillä. Näemme tässä, että minulla on opettajana 3 opiskelijaa. Täällä on 3 palautusta ja kaikki 3 odottavat arviointia. Näytän palautukset. Jos haluan enemmän tilaa, voin supistaa valikkoja ja voin poistaa näitä sarakkeita. Jos tehtävässä on käytetty verkkotekstejä, ne näkyvät myös tässä. Menen arviointiin. Näen, että opiskelija voi yhä muokata tätä palautusta. Kun olet arvioinut, sinun ehkä tulisi lukita tämä vastaus. Seuraavaksi valitsemme testin. Huomioi, että testillä on oma valikko. Pääsemme tuloksiin tätä kautta. Voin tässä valita, minkä ryhmän haluan raporttiini. Voin arvioida tästä. Ja viimeiseksi sanasto. Voin arvioida sanaston vastaukset täältä. Jos haluan, voin selata kirjoittajan mukaan. Tämän jälkeen menen asetuksiin, kurssin ylläpitoon ja valitsen arvioinnit. Tästä näen annetut pisteet. Tällä voin vielä muokata. Laitan muokkaustilan päälle. Jos haluan, voin hakea kaikki arvosanat Excel-taulukkomuodossa. Ja voin jatkaa arvosanojen muokkaamista täällä.